Maaleja Inter! Maaleja Inter! Morskan näköradio saapunut aurinkoiselle kesäiselle Kupittaalle heinäkuun alussa ja ollaan täällä vähän katsastamassa Interin B-junnujen puolivälikauden tilannetta. Interin B-junnuthan pelaa B-junnujen SM-sarjan puolessa välissä. Joukkue on pelannut 7-8 ottelua, tai ainakin kesätauolla, jos ei ihan puolessa välissä vielä. Ja Interi tällä hetkellä sarjassa neljäntenä juuri edellä paikallisvastustaja TPS 3 pisteen verran. Sarja johtaa HJK ylivoimaisesti KuPSin kanssa. HJK 21 pistettä, KuPSin 20. Kolmantena FC Honka 16 pisteellä ja siinä sitten Inter ja Tepsi seuraavaksi 13 ja 10 pisteellä. Tosin yhden ottelun vähemmän pelaajana kuin FC Honka. Että ainakin kolmanteen sijaan rästiottelu voittamalla hyvät chanssit. Haastatteluun tullut Azad. Terve. Morjens. Teillä on pitkä kausi takaa. Säkin liityit joukkueeseen jo tryouttien kautta tuolla tosi aikaisessa vaiheessa. Kerro vähän siitä ensin. Silloin tryoutissa se oli aika tasokasta, että siellä ei oikein erottunut kaikki, niin se piti vetää täysille. Kuinka pitkä tryoutit teillä oli? Se kesti, oliko se kuukauden se kesti. Ja siellä oli 60 ihmistä oli mukaan siinä. Okei, eli tosi laaja taso oli silloin. No, sut kuitenkin ilmeisesti sit valittiin niiden kautta, kun täällä ollaan. Mites teistä karsintasarja? Vähän meni tiukille, mutta pääsitte kuitenkin siitä SM-sarjaan. Miten yleisesti se sarja meni? No siis karsintasarja meni vähän, miten meni, kun ei oltu, kaikki oli vähän eri joukkueista tullut, niin siinä meni vähän, että tottuus tuntemaan toisiaan. Eri pelaajia, minkälaisia vahvuuksia niillä on, ja niitä voisi kaveritkin sitten käyttää. Kyllä. Sitten itse karsintasarja meni vähän päätyy asti niin sanotusti. Täällä ratkaistiin rankkareilla vasta Olssiin vastaan. Joo. Onko se tähän asti uraan ehkä jännimmistä matseista? Joo, se oli tosi jännittävää ja katsomuskin oli aika villiä. Se oli tosi jännittävää ja meni ihan viimeiseen asti pilkuillakin. Hyvä, että voitettiin. Joo, tosiaan pääsitte pelaamaan SM-sarjaa. Nyt tämä varsinainen SM-sarja kesätauolla pelattu 7-8 matsia. Olitte sarjassa neljäntenä. Onko mennyt ihan hyvin joukkueen kannalta? No hyvin on mennyt, että ollaan voitettu, mutta toi Tepsi-peli oli kyllä vähän sellainen, että ei ollut asenne oikein kohdalla. Ja ei oltu valmiin siinä alussa, että Tepsi tuli heti kovaa, että se meni aika huonosti se peli. Mutta se on odettu ja sitten tässä on perjantai taas Tepsi vastaan, niin otetaan sitten. Niin joo, että Tepsi edellä vielä sarjataulukossa tällä hetkellä, että jos siitä tulee voitto tai tasuri, niin pysyttekin vielä edellä. Onko jotain asetettu yhteisiä tavoitteita loppukauteen vielä, mikä on mitallisijoille varmaan tavoite? Se on aina tavoite, että sinne pyritään toivottavasti päästään. Miten tämä tuntuu tosi pitkältä tämmöinen ulkopuolisesta kausi, kun pelattu tryoutit, karsintasarjat, sarjat, sitten pieni tauko tässä kesällä vai sitten taas jatketaan? Onko te tullut paljon loukkaantumisia tai muuten? Miten tuntuu, että te olette jaksanut tätä ruljanssia tässä? Se on ollut rankkaa kyllä kaiken. On tullut loukkaantumisia. Mäkin olen loukannut tuon nilkaa, että huomenna mä menen näyttämään sitä sinne ja toivottavasti ei ole mitään pahempaa. No tein mitään, kiitoksia haastattelusta. Kiitos. Mitäs Interille kuuluu tän latti kesätauolla? Mitäs? Ollaan nyt aloitettu treenaaminen ja mikä on parempaa kuin tämmöisissä keleissä mennään. Pikkasen tuo haasteet, että on lähemmäksi 30, mutta nurmet on loistokunnossa. Joo, ei näitä hirveästi yleensä käytetä puhkia ainakaan. No ei. Varsinkin tässä heinäkuun alussa, niin tuntuu, että joukkueet mieluummin menee räntäsateessa kuin tänne auringossa. Kyllä. Miten teidän alkukausi teidän joukkueen johdon kannalta meni? Varmaan karsintasarjasta oli tavoitteenakin se SM-sarjapaikka. Se tuli vähän niin ja näin, mutta tuli kuitenkin. Ja sitten alkukausi on mennyt ihan odotusten mukaan. Aika lailla. Tietenkin aina jää parantamisen varaa, että siellä on yksi tasapeli ja kaksi tappioita, HJK oli kyllä niin paljon selkeämpiä ja tästä toisesta pelistä ei puhutakaan. Eli kyllä siellä niin kuin pikkasen parantamisen varaa aina. Onko joku tietty pelin osa-alue, puolustus, hyökkäys, keskikenttä, joku mikä olisi ollut erityisesti vahvuus tähän asti teille? Tai mihin te olette tyytyväisiä valmennusjohdon kannalta eniten? No,
jos on tyytyväinen, niin sitten ei kannata tässä olla. sanotaan näin, että jos nyt katsotaan karsintoja, että kymmenes pelissä me pystyttiin tekemään semmoinen 9 maalia, ja nyt me ollaan kuitenkin paukuteltu jo 7. pelissä niin yli 10 maalia, niin se on yksi positiivinen. Mun mielestä meidän pallollinen pelaaminen on ajoittain kehittynyt oikein paljon. Puolustuspelaaminen nyt on ollut läpi linjan, niin se on ollut hyvä. Vähän joka alueella pitäisi parantaa. Mutta kaikilla osa-alueilla menee ihan hyvin kuitenkin tällä hetkellä ilmeisesti. No, ei ole valittamista. Meillä on hyvä motivoitunut ryhmä ja joukkue, joka haluaa tehdä toisilleen töitä ja sitä kautta ne pinnattuu. Mites joukkueen rakenne? Onko ollut paljon vaihtuvuutta pelaajistossa? Osa on käynyt sitten vähän aajunnujen treenissä, osa käynyt jopa haistelemassa vähän Interi-liigan joukkueen kanssa. Niin onko se vaikuttanut positiivisesti vai on saanut vähän kovemmista peleistä kokemusta osa pojista? Se on aina positiivista, että pelaaja pääsee eteenpäin ja se on niinku meidän ykköstarkoitus. Että jos ajatellaan, että lähdettiin kesätauolla, niin 5 pelaajaa harjoittelee nyt aamun mukaan tai edustuksen mukana. Ja meillä tässä samaan aikaan nousi 99 pelaajia. Tietenkin toisaalta se tuo uudet haasteet, että siitä puuttuu muutama semmoinen pelaaja, joka alkukaudella oli mukaan, mutta se antaa aina mahdollisuuksia seuraaville pelaajille. Näinhän se pitäisikin pidemmän kaavan kautta mennä, kehittämässä tässä pelaajia varmastikin ollaan. No se on ykkösjuttu. Totta kai tulokset on tärkeitä, mutta se pelaajakehitys, että toivottavasti mahdollisimman moni pelaisi Veritaksella, se olisi niin se tärkein juttu. Jes, mitäs loppukauteen mitalitavoitteella varmaan lähdetään vielä? Nostetaan vähän sijoitusta ja niin on mitä virallisia tavoitteita aseteltu? Kehittää pelaajat, se on virallinen tavoite. Mutta niin kauan taistellaan, että mitä leistuu, sillä ei kisi olla mukaan. Jalkapallon MM-kisathan on tunnetusti nyt käynnissä, niin onko siellä ollut mitään sellaisia trendejä havaittavissa, mitkä on sun mielestä positiivisia futiksen kannalta, mitä voitaisiin ehkä tuoda täällä junnutasolla jo mukaan ja kehittää pelaajista suunta paremmin tai kehittää peliä paremmaksi? No. Iso positiivisuus on mun mielestä se, että hyökkävä jalkapallo, se on ollut niin koko kisoja esillä. Ja täällä mä vielä niin haluan painottaa sitä, että puolustuspelaaminen on ollut niin hyökkävä, eli eteenpäin puolustetaan, ei ole lähdetty. Siellä on muutama joukkue määrätystä syystä lähtenyt vetämään sitä bussia parkkiin, mutta niin lähemmissä päin. Yes. Ja mikä voittaa näistä 4 jäljellä olevasta joukkueesta tämän kisat? Paras. Eiköhän se ole aika selvä, Saksa. Selvä homma.